tuliaseet on banaaleja. Sanon tämän usein ja sanon tämän mielelläni. Ja tässä kohden minua ei pidä ymmärtää väärin. Minut täytyy ymmärtää oikein. Se ymmärrän, että tuliaseessa on semmoista tiettyä cool-efektiä. Ja tästä pystyn jossain määrin varmaan niin kuin kohtuu vakuuttavasti demonstroimaan se. On lapsena nuorena tykännyt tosi paljon länkkäreistä. Nykyäänkin pidän niistä tosin vähemmän. Mutta mulla on niiltä ajoilta tämmönen. Tämä on Colt Peacemaker vuosimallia 1871. Tämä on Coltin valmistama, tämä on Coltin tekemistä osista. Tämä on tosin siis toki uudempi, että tämä ei ole silloin 1800-luvulla tehty. Ei mulla varaa semmosia olisi. Mä oon aika köyhä loppujen lopuksi. Tämä teknisesti ottaen tosin ei ole ase, eli tässä on pieniä muutoksia. Jos mä vedän tuon iskurin taakse tuosta, niin tässä ei ole lainkaan mitään, mikä menisi tuonne niin kuin panossysteemiin asti. Eli sitä ei pysty oikeasti ampumaan yhtään mitään. Ja niin kuin tämä on tämmöinen niin kuin replika niin sanotusti. Ja tässä on tämmöisiä modifiointeja, että sitä ei voi niin kuin käyttää lainkaan minkäänlaiseen ampumiseen. Ja käytän tätä kuitenkin sit niin kuin tämmöisenä demonstraationa. Että niin kuin ymmärrän kyllä, että tuliaseet on siistejä, mutta sitten toisaalta en ammuskele niillä. Ja tämä banaalius onkin sitten vähän toista juttua sitten, mistä mun on niin kuin otettava. Ja hän ehkä paras selitys on siinä, että jos me mietitään teräaseita tai miekkoja, mitkä sitten on niin kuin mun mielestä niin kuin kuuleja, niin kuin jotkut tuommoiset revolveritkin, mutta sitten ne niin kuin ei ole banaaleja. Ja se, mikä niin kuin näissä on, on se, että jos sä pistät kaksi ihmistä tappelemaan, niin niistä se fyysisesti vahvempi voittaa, jos ei ole mitään erityistä taitoeroa. Ja mä en henkilökohtaisesti tykkää tämmöisestä maailmasta, missä sun voittamisesi määräytyy sen mukaan, minkä näköiset fyysiset niin kuin statistiikat sulla on rimpulla. Ei ole vaikea ymmärtää miksi. Harva varmaan tykkää semmoisesta maailmasta, missä itse ei pärjää, ja on tässä vähän samalla kanalla. Jos saat tämmöisen miekan, sanat tämän kenelle tahansa kotirouvalle, jokainen tietää, että se on riittömästi varten otettava vastustaja. Ja kun kaksi tämmöistä ihmistä, jolla on kaksi tämmöistä, pistetään vastakkain, niin niistä se, jolla on paremmat taidot tai parempi tämmöinen näkemys siitä tilanteesta, voittaa huomattavasti niin kuin enemmän, eikä se fysiikka vaikuttaa vähemmän. Totta kai siis sekä niin kuin karatekat on taitavia, ja sitten sama juttu miekkailussa vaikuttaa se, että miten niin kuin vahva sä olet, mutta se ero on niin kuin huomattavasti pienempi, ja voidaan sanoa, että jos niin kuin aseeton kamppailu on statistiikkaa, niin sitten tämä on taas sit sitä, että niin kuin, et kenellä on niin kuin eniten harjaantumista ja enemmän näkemystä ja tietoja, taitoja ja muuta tämmöistä, mikä viehättää, mä tykkään semmoisesta maailmasta, missä ihmisten asema ja kaikki muukin määräytyy sen mukaan, mitä ne osaa ja mitä ne kykenee tekemään ja mihin ne niin kuin taipuu. Että niin kuin ihmisen täytyy harjoitella ja panostaa, jos haluaa saada muuta arvostusta, ja se on, osa näkee, että se on mun vastenmielisin piirre, mä itse pidän sitä vaan reiluutena, mutta tää on näitä näkemysasioita. Mutta sitten jos me otetaan joku tuliase, kuinka nopeasti tämmöisellä pärjää vaikka 10 vuotta harjoantuneella kungfua, se vaatii suunnilleen se oli siinä. Ei ihan hirveän kauan. Ja tässä toisin sanoen tuliasen maailma taas on semmoinen, että jos on vastakkain kaksi ihmistä, jolla on tuliase, niin se, jolla on parempi tuuri, voittaa. Ja mä en henkilökohtaisesti tykkää siitä, että siis tuliaseet on great equalizer, niin kuin miekkakin, mutta ne on sitä liikaa. Ja sen takia ne on niin kuin banaaleja, koska sitten tämä mun kauhean korostama tämmöinen niin kuin taitavamman tyypin on voitettava 9 kertaa 10 meininki lakkaa olemasta.